Terve. Tänään mä juttelin aika uskomattomia juttuja taas. Sekä valtioneuvoston kanslian yhden ihmisen kanssa ja sitten eräs Länsi-Uusimaan alueella poliisisuku oleva kaveri. Niin nyt kun hän on kertonut poliisirikoksista, niin poliisi on lähtenyt syyttämään häntä, kostamaan näin. En mene näihin vielä kauhean syvällisesti tässä, mutta vielä tärkeämpi asia tänään oli, että mä tässä on miettinyt, että miten tätä niinku, että meillä niinku menee viranhoito ja sitten yksityinen bisnes ja lain rikkominen ja kaikki nämä menee ihan sekaisin tässä maassa. Et meillä on nyt paljon ihmisiä, jotka kertoo, että ihan yksityiset firmat saattaa, kun he pääsee lähelle julkista hallintoa, niin katsotaan tätä hienoa kirkkoa tässä, niin yksityiset firmat päästessään lähelle julkista hallintoa, niin he rupeaa käyttämään myös julkista valtaa, tekee päätöksiä, mitä ne ei saisi siinä tehdä. Ja silloin mennään sen korruption puolelle, että on niin laiska viranomainen, joka ei tehdä työtään, ja sitten se antaa jonkun firman tai kaverin, kun menee tehdä päätöksiä, sillä niin firma päättää, ketä huostaan. Ja näistä on ollut aiemminkin juttuja jo. Kyllä näitä esimerkkejä vaan tulee lisää ja semmonen maa tää on, että täällä ei kukaan kyllä mitään virkavastuuta oikeasti noudata, eikä semmoista enää edes saisi puhua. Mut sitten vielä pari sanaa tästä, että se kaveri, joka nyt on poliisin maalittama Länsi-Uudellamaalla, niin tullaan varmasti kuulemaan hänestä lisää. Hän on aika uskomattomien asioiden niin kuin silmätikkuna ja hän on tosiaan pyrkinyt paljastamaan poliisirikoksia ja nyt sitten Länsi-Uudellamaan poliisi hyökkäsi häntä vastaan. Se on aika fataalia. Me seurataan tilannetta, katsotaan ja raportoidaan varmaan lisää. Jaa näitä videoita, kiitos ja moi!